Ole, nyt sinne saadaan 20 minuuttia. Sen verran pelataan ensimmäistä erää. Sen jälkeen katsotaan 18 minuutin erätauon jälkeen, että miten hommaa jatketaan. Keupa ottaa ensimmäisen aloitusvoiton. Sepänen pudottaa alaspäin. Kiala painaa sitä nurkassa Andreesin kanssa kiekosta. Salonen odottaa siinä keskellä kiekkoa saapuvaksi. Sitten lähtee Valtteri Lehtonen ja tulee yksin paikkaa ja pistää komeasti kiekon maaliin ja peli on 1-0. 2.36 ottelu ensimmäistä erää jäljellä. Keupa puolustaa keskialueella löysästi. Valtteri Lehtonen tulee Kustokmanin ovista läpi ja pistää kiekon maaliin. Siinä oli, ei hirveästi ole katsomilla tässä pelissä pelata, mutta kiekossa pysyy sitä nähtyä. Nyt Lehtonen kiekko varmana ja taitovarman kaverina päättää hyödyntää tuon raon tosta. Ja siitä vielä sitten pienet monotukset keupaa faniryhmälle. Kohtuu pitkä miinus napsahtaa Mikko Lahtisen ja Matias Matsanin pakkiparille. Ei siinä välttämättä Samuel Saloisestakaan juuri apua tuossa tilanteessa ollut. 20 minuuttia palataan toista erää ja sitten mennään kolmanteen. Se lienee kuvia tässä kohti. Ottaa kiekon ränniin. Nyt siinä Uotila menettää oman miehensä ja näin Andreas Myllylahti 2-1. Andreas, oi mikä maali! Oi mikä maali 2-1. Siinä oikein kunnon juonet ja 17-11 kun on toista erää jäljellä, niin nähdään kyllä tämän ottelun. Voidaan sanoa etukäteen komeen maali. 1-1 ottelu. Kyllä, ja onko se niin, että tänään on sitten niinku rumat maalit kielletty? Se on juuri näin. Ai minkälainen maali ja siinä viedään ruusu kahville ja siinä vähän se tulee siitä Uotila ylipelaamisesta tuossa viivalla. Kyllä ja siinä johtaja Antina Hoiste lähtenyt jo pakkille vastaan viivasta, niin pitäisi hyökkää heti puttaa alaspäin, mutta asia on noussut tuolta ja sitten on kiire oman päin. No pääsee joka tapauksessa valkopainet uudestaan kiekkoon. Pulliainen, oi mikä maali jälleen! Samuel Salonen painaa kiekon emppu Pulliaisen syötöstä sisään ja sen jälkeen tuuletukset ovat maailmanluokkaa ja ei paljon häpeä tämäkään maali. Ei, kyllä oli upeaa katsottavaa tuo Pulliaisen syöttö ja Salonen laku varmaan viimeistely. Täysin repeää Jyp Akatemialta paketti kahdessa peräkkäisessä vaihdossa. Pulliaisen syöttö on jäätävä ja Salosen viimeistely sitäkin jäätävämpi. Tuttu maistuva osuma miehelle. Kyllä. Samuel Salonen toisen erätauon alkajaisiksi sitten myös haastattelussa ja nyt sitten Riku Pitkänen on siinä selvittämässä jotain. Aika lisää. Se on se selvittelyn syy. Aika lisää ottaa Jyp Akatemia ja varmaan ihan oikeaan paikkaan. Kyllä se niin levällä oli tuohon. Kyllä. Antonen tulee hyvin ja ottaa hyvän syötön Viitaselle ja ai minkälainen maali, 1-3. Siitä Antonen voittaa kulmapeli, voittaa kaksinkamppailun ihan 100-0. Antaa hyvän syötön Viitaselle, Viitasen kuti on tulinen ja ei Marko Suosilla paljon sanottavaa. Ja samalla varmaan voidaan melkein alkaa katsomaan tätä peliä paketoida. Jos trendi yhtään jatkuu, niin Antonenilla on noin päätöserät ollut kaikista vaikeampia. Helsingin naulatehtaan nauloja ruvetaan katselemaan tähän arkkuun. Matkalla Keuruulle on se kyseinen tehdas, jossa niitä väännetään eteen, joten sattuu sopivasti tähän kohtaan. No niin, siitä kevyen aasinsillan kautta, maksamattoman mainoksen kautta, todetaan, että peli on 1-3. Nyt ei mikään maailman helpoin peli ole sitäkään tehnyt. Nyt Salokans oikein loistavaan paikkaan mentyä ja ai herra jestas, minkälainen reppu, 1-4. Mitäpä siihen sanomaan? Komea on miehen maali. Robert Slokans, kauden 6. maali, 9. tehopiste. Ja morjens tämän pelin osalta. Kyllä. Mielenkiintoinen muutenkin ollut seurata toi Lukaus tänään. Vähän jotenkin semmonen flekmaattisen oloinen välillä. Mutta tyylikkään näköistä on, kun iso mies tulee tuolla komealla liuulla sieltä ja pehmeillä käsillä. Hirveen paljon täytyy sanoa ihan näitä yleensä näitä NHL-vertauksia, mutta Jevgeni Malkin tulee mieleen. Pitkä kaveri, lyhyt maile ja mieletön liuku ja tommonen eletön kaveri ja komea maali vielä siihen. Keupa hautaa kiekon vielä tuonne omalle alueelle, mutta joka tapauksessa Keupalta erittäin vakuuttava vierailu Jyväskylään ja voitto sitä kautta 3 pisteen voimin. Huomenna joukkueet kohtaavat vielä viikonlopun merkeissä ja siinä pelissä on paljon Jyp Akatemialla varoja.